Ihan varmasti on vielä sellainen sama. Ja kaikki maksaa samalla. 21 ja 2. Meillä on vanilja, mustikka.
Sinnekö sä haluaisit mitä? Haluaisit. Easter Sunday. Sir, I don't understand what you mean. Okay, you don't know what wiretaps are? Of course I know what wiretaps are. I just don't understand what red beans and cabbage have to do. Whatever Bonnie's mama says, when she got red beans and cabbage. Red. Sam. Tupla kokeilla, onko tarpeeksi makua. Ai. No niin. Kiitos. Soppa. Mutta mitä mä laitan siihen? Just, okei. Aivan. Joskus on ollut siinä aika kauan. Pikkusen. No jopas. On makua kuule. Onko se liian
Ei. Ei oo kuule. Tämähän on hyvä. Onko semmonen kuin aina et oikein oo niinku keriä. Joo, tossa se alpakka. Ja se nankin kautta koirahakki.
Elämän pojaa. Heti löytyy kiva. Ihan kuule suun kokous. Varmaan.